totta kai, kun on hyvä potkus ja kavereita. Ja Rannankari sen varmasti sitten laittaa ja laittaa kiertävä, kaartava pallo. Kuitenkaan Ilveksen pelaajat ei päätään saa väliin. Rannankari uudestaan. Isaksson. Severino ja Rannankari. Nyt Ilves rakentelee ja hakee paikkaa. Jokelainen ja näin Niklas Jokelainen siirtää tai pistää pallon maaliin. Upeasti sinne laittaa Levchenkon taakse ja tilanne on 1-2. Ilves herää tästä toisesta maalista ihan toden teolla. Ja Niklas Jokelainen, joka lupasi ja sanoi, että vastuuta otetaan, niin sitä myöskin nyt tekee. Tuo laitetaan Rannankari valmista ja sieltä tulee pallo ja meneekö se maaliin? Ja se menee maaliin, suoraan taitaa mennä. Joku taitaa siihen kosketuksen vielä ottaa, mutta näin tulee Ilves tasoihin upealla maalilla, jos se on Tuomas Rannankari, joka sen sieltä upottaa maaliin. Katsotaan nyt tuo hidastus vielä ja Levchenko ihmettelee tilannetta. Tilanne on 2-2. Ja näin ollen tämä syke, joka tässä oli jo, Ilves pääsee nyt tekemään sen samaa, mitä IFK pääsi tekemään ensimmäisellä jaksolla. Issa Diab pallon takana. Ja näin tekee Ilves 3-2 maalin näin ja menee johtoon. Rankkarin maalilla erikoistilanne, taiteiluahan tämä tänään on ollut. Ja näin Ilves 3-2 johtoon. Rankkari. Batteriet innehaver av en röd-vit prickig lott. Mari Puu antaa siinä vähän tarjottimelle liikaa ja nyt tulee sitten Järvinen. Järvinen vastaan Levchenko ja Järvinen tulee ja mahtava yksilösuoritus. Iiro Järvinen saa aivan suoraan tarjoilun siitä Niklas Mari Puuta ja mies ei kysele eikä Emmi vaan ottaa pallon mukaansa ja lähtee tekemään tuhoa Jekon maalille. Iiro Järvinen, 21-vuotias vastuunkantaja tässä nyt sitten juhlii Ilveksen 4-2 maalia. Ja hymy on todellakin herkä tässä näin. Ja ohi Ivan Tatomirovicista ja ohi Igor Levchenkosta pimenevässä syysillassa. Mutta kyllä tässä vielä on kautta jäljellä, joten ei tässä vielä syksystä pelata tai puhuta. Pelataan kyllä, mutta ei puhuta. Ja nyt lähtee sitten Tammi sieltä veto ja Riparinko pääsee ja tolppa kilahtaa ja Järvinen tekee taas. Järvinen maalaa toistamiseen. Nyt on irti mies nimeltä Iiro Järvinen 5-2. Sieltä tolppa kilahtaa ja mies sen kun taistelee ja nyt kyllä Igor Levchenko näyttää siltä, että tähän ei olla tultu, mutta näin vaan on, että tähän on tultu. Potkut saatte antaa mulle, jos sen Iiro Järvistä tänään haastattele. Se on päivän selvä asia. Ja sieltä lähtee sitten pallo. Pääseekö sinne kukaan puskemaan? Ei pääse puskemaan, mutta joku sinne jalkansa laittaa väliin. Ja kuka tämä mies on? Nyt halutaan hidastusta. Onko se sitten oma mies? Vai kuka se sitten on? Levchenkon ilme ei sitä kerro, kuka sen pallon sinne sitten törkkäsee. Mutta katsotaan hidastukselta.